mukavaa seikkailupäivää ja tervetuloa tänne Kainuuseen ja Kajaaniin 10-vuotisjuhlaseikkailuun. Tosiaan 2011 aloitettiin täältä. Nyt ollaan vähän samalla idealla liikenteessä itse asiassa kuin 2011 vuonna. Eli aika pitkälti tässä Kajaanin lähiympäristössä, niin kuin olette varmaan jo seikkailukartasta huomanneet, niin radat pyörivät. No jätkät, lähtö 9 minuuttia. Näyttäisi olevan patjoja aika paljon. Missäs me ei patjata? Ei, kukaan käsky, että se pitää olla täynnä, se pitää vaan olla mukaan. Näin se on. On tää aika jännittävä aina tää lähtöjuttu. Onneksi eka vessa. Taktinen. Nauttikaa maastoista ja maisemista ja tunnelmasta. Meidän tarvis sitten juosta myös. Meidän pitäisi juosta. Hyvä jätkät. Yes. Korpimiehet. Aas mennään. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja nyt oikein hyvää matkaa. Kaikille annetaan oikein kunnon akoodi. Eli ranta, F1 on tuolla. Lätä perä. Perä. Helppo juosta, kun ei oo patia. Kuitenkin kartta, ei tästä tarvii muuta kuin juosta perässä. Joo, niin jo. Tää on niin kovia nää ykkösen. Niin, jos juostaa tossa kärjen. Niin. Vauhtia, me ollaan aika hyvä. Ollaan. Nää hänen rastitkin on. Reppu pois. Venttiili silleen, että sen saa pumpattua heti. No on hyvä. Siitä lähtee. Mikä on? Reppu selkää, Juha. Nyt on kuva. Vähän hitaampi. Tästä mun lähtee menee. Mene vielä. Mene vaan. Sit vaan sinne. Mene tuu perään. Hito huono tuuri. Osuuko kivi? Joo. Molemmat patjat vielä. Juha, täällä! Jani! Jengi kasas. Hyvä. Hyvä juttu. Hyvä. Näin, ensimmäinen pätkä. Niin, no heikkoja patjoja meni vähän rikki porukalla, kun oli kiviä. Saadaan tähänkin ravintola elämä. Hyvä jätkä! Prologin kakkosrastille menossa. Hyvä jätkät, me käy rastilla. Oo, täällä ei oo kyllä minun henkilökohtaisia vahvuusalueet. Ja tää kulkee mihinkään tää vene. Kyllä me teijät kiinni saan, älkää huolehtiko. Hyvä jätkät. Hyvä, Jani kävi hakee rastin sieltä. Jätä Jani patia käy hakemaan. Patia ja patia. Sieltä saapuu Jani. Siellä oli. Moro. Joo, otetaan kanotti. Joo. Siellä saat valita. Siellä on missä toi kesi. Aloitetaan. Täällä on jossain saattella istuin kesken.
Jani, täällä on istu. Annat sen mulle kartan? Haluan. Joo. Jotkä ole. No niin, vie. No, se, no me voidaan viedä takana otti. Täältä, Juha. Ei osunut nenää. Ei satu mistään. Täällä hiilaa. Tästä ratkaista. Tästä ratkaista. Nopeammin, nopeammin. Työnnä. Kaverit kiinni. Hyvin mennään jatket. Kauta kantaa. Niin vasemmalla vaan. Sitä vaan vetettiä voimaa. Se on niinku maastopyörä. No niin sinne. Jani keskeen. Hei, tää on peräpää. Tää on peräpää tää. No mie sinne. Tää on näitä ammattilaiset touhuu. Mikä se etupää? Perä, eikö kokka? Mikä pää? Kajutta. Ollaan me ennenkin tehty. Eiks Mikko kiltiin? Hyvis. Hyvä yritys oli kumminkin. Joo. Suoraan. Vauhti vaan. Joo. Käännetään kanotti sillä aikaa. No niin. Rastilla olla. Hyvä Juha. Joitteko? Siellä oli mun näkyykö? Tossa se on, keskellä. Tää, Jani, tule pois. Se on veden alla. Tule, tule! Siitä vaan. Hyvä jätki. Juha kyytii. Juha elää niin pitkään. Jani kyytii. Elää työnnä. Hetki. Meni hyvin. Hyvä. Meni hyvin. Hyvä jää. Ja nyt käännetä. Näin, rastilla olla. Onpa veemäinen kantaa tuonne. Nää on jätetty vähän huonosti kyllä mun mielestä nää. Haluatteko työ kääntää tän johonkin vai mihin? Vähän. Siihen vaan. Esimerkki. Suoritus. Pois muitten tiet. Nopeelä. No niin, liivit saa. Takku paska. Sulla ei oo vettä. Ilmanko siellä ei tulkkaa mitään. No niin. No ei sitä auta ihmetellä. Sun pitää juo muilta ja tuolla vaiheta. Elikkä vastoinkäymisiä Janilla. Lähetään menemään. Niin joo. Siitä vaan sitä tasasta jälkeen, missä on sitä hyvä ura. Aloitimme trekking quest tehtävän. Juostaa tämmöstä hienoa polkua, retkeilypolkua. Rasti on täältä. Mitä? Nyt on nousua. Äsken taisi tulla meitä kärkipartio vastaan tossa. Ne on jo vetänyt kierroksen täällä.
Joku Mikko etsii rastia. Tuo on siellä, hyvä, hei, hyvä Mikko. Haukan katset pelasti jälleen. Toinen kerta. No niin, täällä mennään yhdessä rintamassa trekkiin rasteja. Nyt on suunnistus tänään mennyt kyllä kun terkkä pönttöön, että reitti valita tuntuu olevan aika onnistunut. Onks meidän pääsuunnistajilla mitä mietteitä tähän? Ei tässä oikein mitään. Nyt meidän pitää kuule ottaa Jani suunta tästä. Jees. Niin. Tää se on sitä tiimityötä. Toisella jalka loppuun, toinen jees saa vähän sen, niin ollaan tiiminä nopeampia. Näin se homma eteen. Näin se on. Juoksu, trekkin rasti, juostu ja ollaan takaisin kanoteilla. Jani täyttää leilit siitä. Ammattimies. No niin, jätkät. Nyt mennään. Pitäisikö laittaa ne hanskat vai ilman hanskaa? Menee se ilmankin. Ei niin. Vähän viileämpi. Ei oo paha. Suoraan. Tossa ois suoraan ton rantsu. Ei siis suoraan, päästä paljon niin no. Tässä on puljaa. Niin no. Jääks me kattoo sen rast? Ei. No voitaisiin käydä kattoo. Muista, että oliks se nyt siinä ihan. En kyllä tiedä, jaksaks me kantaa näitä kanoja. Oliks Mikko on niin vahva, Mikko jaksaa kantaa yksin ton perän. Käyttää vaan 25% voimista. Mikko tosiaan ei käytä edes 25%. Nyt on kiviä, pitäis nostaa vähän. Tää ollaan retkeilemässä. Ulkolenkillä pitää käyttää. Hyvä. Näkö tässä joutuu vielä uima sille. Tuolla, ei, te et oo tosissaan. Jätkät hei! Ei sinne pääse! Se pitää meloa sinne! Oisko siitä päässy yli? Kato, ois tuosta päässy. Tuolta mistä mie yritin oli niin syvää, ettei siitä päässy. No, ei voi mitään. Kopauttaa. Mie yritin kävellä tuolta, siellä oli niin syvää, ettei sitä päässy. Tosta näköjään päässy. No niin. Se saatte kyllä antaa mulle varmaan vähän nakkeja, kun teillä on 3 pussia ja mulla on vaan 2. Joo. Ne ei ollut edes ryhmäkohtaisia, vaan ne oli mun omia ne, mitkä mulla. Mie en saanut yhtään ryhmäkohtaisia nakkeja. Siihen se pakkasit. Siis faktahan on se, että siellähän ei ole yhtään meidän nakkeja, kun siellä on meidän kaikkia. Ja jos joku jää ilman, niin korpimiehet jää ilman. Ai jos yksi korpimies saa Juho Pullun viipurin rinkeliä, niin kaikki on saatava. Kyllä. No just näin. No, vai. Hyvä jätkät, selvittiin. Ja niin. Ja liikku. Liikku. Määrän mukaan. Reppu mukaan. Eikä otetaan mahdollisimman paljon pois täältä. Tätä painaa niin vitusti. Kuka on yhtään paremmassa kunnossa? En pysty kävelemään. Jalka ihan puutumassa. No niin, me ollaan suoritettu ja täällä eläkeläiset köpöyttä. Nyt on kuule, nyt on pahan näköistä meinaa, että sitten ei. Korpi eläkeläiset, muutetaan meidän nimi. Kerviäkin juoksu näyttää, muistuttaa näin katkokävelyä. Okay. Juoksu. Me pääsee ensi vuonna Mastersseen. On se hurjaa. On. Mikä se Mastersse? Kato, tulee 40 täyttä. No kyllä mie ties. No, matka jatkuu kohti
maastopyörä suunnistusta. Joo. Hei, onneksi ei ole enää kuin 220 kilsaa jäljellä. Näin. Matketko. Rastille 16. Kumpareja. Siitä huolta. Näin ikkeesti. No niin, Jemi. Sitä ja juomista. Näin ollaan. Laatikko auki täällä. Ollaan tota leirissä. Näköjään on jäänyt. Näin matka jatkuu. Sinne jäi huoltopaikka taas taakse. Käytiin vaihtaa menopelit pyöriin. Tässä olisi koko yö tiedossa nyt taas tiukkaa maassa pyöräilyä. Se oli rasti 19. Oltiin suunniteltu vähän kesympi reitti tuolta tietä myöten, mutta kyllä me nyt kuitenkin otettiin maastopyöräily osuus tähän. Aivan eksyksi. No vielä, täällä perässä pysytään. Mitä heidät sieltä haasin? No se Juha silleen, että mulla on täpäri täällä, että no, tää on vähän tällaista räpeellistä, että jos mennään. Ihan totta. Joo. Ihan hyvin kuitenkin. Me vertasin itseä. Täällä polulla on mukava vetää kyllä täpärillä. Tietää, että ihan milloin vaan pystyy laittaa 1200 wattia pedaaleihin. Oo ja kokeilla pääsek. Hyvin pääs. Hyvin pääs. Jani ui. Ei ui. Ei uinu. Vitsi vitsi. Hyvä polku. Vähän risuja ja silmät kiinni vaan. Se on hienoa vetää silmät kiinni ja antaa mennä. Ei paljon risut haittaa. Ei eikä. Kivet. Eikä mä nykä. Onko juoksu? Joo, tunkkaa ylös pyörätkin sitten. Ai, komea paikka. Vautsi vaan. Saavutaan rastille numero, mikäs se on? Rasti numero 23. Täällä on joku tehtävä. Hyvää iltaa. Okei, okay, näkyy. Kuis täällä pyyhki? Tulen teko. How's going? Good. Jos tosta pitää tuli tehdä. Sit pitää, niin saadaanko sillä kulmasta pitää. Omia tulen teko päivä. Niin. Is that matter how big the fire is? No. Yes. Mitä? Ei oo väliä kuin iso se tuli jo. Fire is on. Fire is on. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yes! Yes! Yes. Oh, nice! Just in time! Yes. Olis mulla ollut tää puu?
Ei tarvit. Mikolla oli kynne. Mikä have a nail saw? We don't need any knives. I have nails. Ollaan rastille menossa ja... Kun on pimeä, niin nyt alkaa katoa. Se, että kannattaisi mennä niin nyt takaisin. Ei. Vielä vai ei? Kun tutkitaan porukassa, että missä kohtaa mentiin vikaan ja missä me nyt ollaan. Tämäkin on tärkeä juttu, että ei vaan ryskytä eteenpäin, vaan sitten kun on epävarmuutta, niin sitten on parempi pysähtyä ja katsoa, että missä oikeasti ollaan. No niin, ollaan rasti 24. Otettiin vähän evästä ja laitettiin valot päälle. Rupee ole kello 8:30 ja sen verran kyllä pimeetä jo. Pien pummi tehtiin, mutta sellaista sattuu. Se on suunnistusta. Kumpi näyttää paremmin? Tuommoinen oikein, en tiedä onko hyvä. Tää näyttää vähän isomman. Olisiko tää hyvä? No niin, täällä ollaan noin puolessa välissä Lostin Kainuu Extremely Lost-sarjassa. Oli tiukka tossa, oli melonat ja vähän trekkinkiä ja maastopyöräilyä. Sellainen 11 tuntia tossa takana ja just oli 30 minuutin huoltotauko tässä ja miten äijät menee? Hirvittää. Hirvittää. Ai joo. Joo, matka jatkuu taas suolon jälkeen. Meinais tulla kämmi. Katsottiin, että lähdetäänkin nyt jo sinne yösuunnistukseen jalkasin. Mutta onneksi tuossa viime metreillä äkättiin, ettei se ollutkaan vielä vaan. Tässä onkin välissä tää pitkä tätä maastopyöräily osuus. Täällä sitä mennään. Rastille 28, kun se nyt oli. Meillä on semmonen 8 kilometrin suora tässä menossa. Alkaa pikkuhiljaa kilometrit tuttua jo. Meillä oli tässä tämmönen huoltotauko. Ollaan maastolla. Täällä on cut-offi 4:00 oli tälle maastolle. Ollaan 4 tuntia siis. Aikataulu on edellä niin sanotusti ja meidän matka jatkuu. Joo, se sällit kääntää karttaa just pyöriin ja on jäätynyt kiinni tohon karttatelineeseen, mutta saivat irti kaikesta huolimatta. Nyt lähdetään kohta nousemaan tuommoista ihan mahdottoman jyrkkää nousua. Tässä kartassa lukeekin toiseen suuntaan, että vaarallinen lasku. Erittäin vaarallinen lasku. Aika muista, mutta tää on tultu MTP-osiolta. Kello on nyt jotain 6 aamulla. Joo. Rupee olemaan niinku parhaat paukut miehistä käytetty. Tää on kestävyysurheilua tämä. Varmaan kohta parisataa kilsaa. Joo, kyllä menossa äsken ihan nukahtaa pystyyn. Joo. Omaehtoinen huoltotauko pidetty tässä ja rupee aurinkoskin sarastamaan. Lostarjalaisia tossa just lähtee liikenteeseen ja täällä on Juha ja Jani.
ottavat vähän vesitäydennystä. Nyt ollaan lähes suorittamaan sellainen 16 kilometrin maastosuunnistus hyvinkin erikoisella karvalla. Miten menee, ukon? Tosi hyvin, tosi hyvin. Onks metrejä olla? No, pikku tauko teki aika kivaa. Eiköhän lähdetä. Tykittää. Mitä se otit? Pervitiini. Ainut oikea aine. No joo. Näin. Korpimiehet edelleen hengissä. Kello alkaa olla 10 ja... Ollaan yösuunnistuksessa. Joo, 4 tuntia ollaan puurrettu tätä ja vielä olisi muutama rasti. Ennen kuin päässään sitten loppupyöräilyihin ja questeille. Joo, nyt oli taas vähän vaikeuksia. Monta aloittelija. Virhe piti ottaa pohjoispuolelle suunta tuosta antenni tai tuon mikä TV-masto, radiomasto. Joten vahingossa länteen. No, loppujen lopuksi löytyi. Joo, väsyneen sattuu virheitä kaikille. Kyllä tässä ja joskus jopa ilman väsymystäkin. Ihan sen verran, että vuorokausi on painettu nyt. Oh. Joo. Vielä jaksaa, vaikka edelleen yö oli aika lyhyt. Rattoksia muuten lyhyt. 3 aikaa. Näin ja matka jatkuu tässä, kello on noin 12. Taas pyöräillään. Viimeiset pyöräiluosiot ja questit. Aika liukasta. Joutuu melkein, että aluttamaan. On hito liukasta, mutta ainoat reitit meillä on tällaisia juurikko-kivikko-polkuja. Nyt on täällä niin paljon vettä ja täällä on mutaa, että vaarallista on kyllä ajaa näitä, niin nyt tunkataan näitä menemään. Reitit on vetänyt loppuun vielä tähän. On. Ratametsuri on sadisti. Joo. Nimenomaan sadisti. Näin sitä lennetään. Vittu. Eikö se ollut hyvä lasku? Hyvä lasku. Mukavaa. Ihanaa. Noho, oliko se siinä? Vielä matkaa maaliin. On tässä vielä. 15 rastia. Niin paljonko niitä? Älä nyt valehtele. No, 53 rastille mennään seuraavaksi. Monta niitä yhteensä on? Uskasin. Usko? No, tää on tosi kiva. Lähetä. Katsotaan miten jätket tulla. Ei tullut mitenkään. Oi, sinne meni. Loppu vedetty hyvät reitit. No niin, Juha, missä nyt ollaan? Quest 53. Käydään juoksemassa joku reitti tuolla maastossa. Eikö? Sinne vaan. Oho. No niin, vähän haastettakin. No niin, ja siitä vaan alas. Iso on hiekkakuoppa. Vielä vähän evästä naamaa, että jaksetaan loppuun. On tässä vielä tekemistä. Tuo on tervahauta. Tuolla portaiden yläpäässä on semmoinen lista, missä on varusteita tietyssä järjestyksessä lueteltuna. Ja se luettelo teidän pitää ulkomuistista. Ei muistaa vaan sentä. Kyllä muistaa. Kyllä, tänään pelataan muistilla. Onko se on niin hyvä muistaa? Ei. No, sen mitä muistat, yritä sit muistella. Vähän juot jättää. Anna mennä.
No niin, jätkät. Joo. Siellä on 15 nimeä varustetta. Mä otin ensimmäiset 5. Sä otat siitä seuraavat ja Juha ottaa sitten viimeiset 5. Joo. Joo. Siellä. Siellä on tuonne joku vaijeriliuko. Siellä menee hienosti. Onneksi tää kohta ohi. Joo. Tässä sällitkin eli. Vois ottaa. Ja Janikin oli. Kiitos. Jani on kiinni. Tuliks ikävä? Mutta aika alas. Voi nauhasta kiinni eläpiä vaijerista. Mene vielä vähän eteenpäin. Sitten laskeudut valiotta varaa istumaan. Se lähtee viemään. Jalat ylhäällä loppuun. Jalat ylhäällä loppuun saa. No niin. Anna mennä. Saa mennä. Siihen tohon yritän jalat saa siihen. Rakataan meille jalin. Kertoo, minkä takia me rauhoitin näitä helvetti uimapatia koko päivän. Te olette tarkkaillut minun toimistoja. Saatiin vähän enemmän painoa. Ja minun mielestä olet, niin kuin Mikkokin oli, ihan liian hyvässä kunnossa tuossa noin. Niin, niin olikin. Hyvä, sit mennä. Heittäkää nyt vaan helvettiä mennä. Vielä, hei. Tämähän on vasta alkanut. Etkö? Oletteko te lopettaneet? Onko teidän satku täynnä jo? Ei, 50 kilos. Niin. Mitä saa satku täältä? Joku rasti on vielä. Joku, joo. Vaihteista on ottanut vähän kipeitä. Joo. Ei vaihe. Vaihtaa se, kun käyttää voimaa. Joo. Mitäs tapahtuu? En missä se on se? Mieluummin tän teen, kun juoksen sen polven. Mutta... Juha! Tosta on. Etkä sen... Se vaan osaa. Meno. Aika se Juha nyt mennä. Mä en mene tonne. Niin mene. Puhdan vaatteet. Tottakai. Vähän riisua puhka. Hyvä Juha. Paina, paina. Hyvä Juha! Hyvä! Pam! MPP! Hyvä Mikko! Kyllä on herkullista. Joo, se on just sitä. Ei muuta kuin tjups vaan! Hyvä Mikko! Lauttaper joukkue. Ja viestinä mennään, toinen teistä aloittaa tältä rannalta. Finhomin kanssa mennään vastarannalle, missä on riisumme. Pöytä. Siellä olisit vaan näyttää sen rintakarvat. Minä haluaisin. Pitääkö sinun karttaa lukea? Ei. Minä osaan kyllä vetääkin telkkäpöntä. Sitä lautastakin ja toisen kädellä ui! Ai haukipönttö. Uiminen virkisti sen verran, että me ei pysty vetämään ihan. Kelluttaa hyvin. Mulla on emittikin valmiin. Vitussuut! Moi! Moi! Epilogi. Tuossa. Thank you. Siinä on epilogin ohjeet. Ai siellä saisi ihan. Mennään. Varustus. Kiertääkää rastit E1. Numerojärjestyksessä.
meni. Äkkiä sit. Jani alkaa vissiin olla aika töitä. Me ollaan kyllä aika kylmä, kun vaatteetkin on märät. Viimoset metrit. Loppu suora. Maaliin. Hyvä jätkät. Onnittelut. Kiitos. Pitäis olla kiinni. Hieno. Seuraava. Toista. Kiitti. No niin, se olisi seikkailu seikkaan. Lostin Kainuu 2020. Kyllä vaan, se oli 250 kilometriä toimintaa, melontaa, juoksua, pyöräilyä ja vähän jotain muutakin. Ja 32 tuntia meni siihen aikaa suunnilleen. Kyllä, meidän joukkueelta ehkä paras suoritus tähän asti, meidän joukkueena kuin muutenkin, että kehittymistä on tullut kaikilla mahdollisilla osa-alueilla. Joo, seikkailu oli pitkä toi yhtäjaksoisesti vetää toi 32 tuntia. Se kyllä katto fyysisen ja henkisenkin kestävyyskunnon, että mikä se on. Ja oli kyllä ilo huomata, että ollaan kehitytty ihan joka alueella ja varmasti on tulossa hienoja kilpailuita tulevaisuudessa, jos vaan jätkät jaksaa painaa. Jaksetaanhan me. Eiköhän me vielä joku vuosi mennä. Ja iso kiitos täytyy sanoa järjestäjälle, että järjestää tämmöisen tapahtuman, mikä on kyllä mittakaavassa aika huikea. Ja tietysti kiitokset myös meidän sponsoreille, jotka mahdollistaa, että me voidaan tätä touhua myöskin tehdä. Kyllä vaan. Näin on. Ja kilpailu on ohi ja me lähdetään huoltamaan kohti Kaakkois-Suomea. Joo, kiitoksia Kainuu. Kiitos. Moi. Isot kiitokset seuraajille. On ollut tänä vuonna tosi hienoa huomata, että meitä seurataan ja ihmiset ottaa oppia näistä meidän videoista ja tekee sitten omia päätöksiä siitä, että lähtevät tämmöisiin kaikenlaisiin tapahtumiin mukaan. Ja on ollut hienoa kuulla ihmisten tarinoita valmistautumisesta erinäköisiin kilpailuihin. Ja tähän lopuksi haluttiin vielä sanoa erityiskiitos meidän matkan mahdollistajalle, eli tuolle kulkupeliomistajalle Saimaa Autoritalle. Toyota Proase kuljetti taas meidät hienosti kohteeseen. Turvallisesti perille. Kyllä. Lähdetään ajamaan.